Arvoisat ratsukot, tervetuloa tämän päivän viimeisen luokan 105 senttimetrin korkeudella ratsastetun Salon Riding Club Hobby Trophy presented by Ledil Oy-luokan palkintojen jakoon. Palkinnot tässä luokassa jakaa Ledil Oy:n edustaja Taina Kalinti, ratamestarimme Antti Jurvanen sekä tuomariston puheenjohtaja Dan Björklöv. Hyvä yleisö, tämän luokan on voittanut Ratsula Lordano Miro Antto Linnomaa. Ja tästä voitosta Antto kuittaa itselleen 300 euroa. Toiselle tilalle ratsulla Wunder, Petra Forsman. Kolmannelle tilalle ratsulla Whispering Girl, Elisa Pitkänen. Ja neljänneksi ratsulla Twins United, Milja Kyrömäki. Ja viidenneksi ratsulla Murron Into, Mia Korhonen. Kiitämme ratsukoita hienoista suorituksista sekä erityiskiitokset sponsorillemme Ledil Oy:lle. Onnittelemme voittajaa ja sijoittuneita ratsukoita ja eipä muuta kuin raikuvien aplodien saattelemana kunniakierrokselle oikeaan, olkaa hyvää!